Moi. Voit vaihtaa suunnan se. Noin. Sitten se lähtee laukkaan, jos sä lähet itellä. Heti kun se kattoo sua, niin silloin sun pitää sanoa, että älä tuu. Koska se kysyy silloin, että saaks mä tulla. Eli silloin sun, vähän vaikka jos sä heilautat narua tai maiskutat, niin se tietää, että ai et vielä ei saanut tulla. Eli vähän niinku pieni dialogi sen kanssa. Jos sä haluut laukkaa, niin lähde ite laukkaa. Sä vähän hyppelet sillä lailla hassusti. Vielä. Voit sanoa vaikka sen sanan, että laukka. Laukka. Vielä. Varo, et se ei vaihda suuntaa. Nyt se uunottaa ai, sua. Ai. No niin. Varo, et sä et mene sen edelle. Silloin se vaan äpäpäpäp. No just. Äpäpäpäpäpäp. Vähän kyselee, että onko se näin. Taas. No just. Varo, et sä et mene sen edelle. Et jos sun oma linja menee sen edelle, niin silloin se vaihtaa sen suunnan. Näin. Oho, nyt sä olit ite vähän hidas. Jatka, jatka. Seuraavalla kierroksella vaihda suunta, eli lähde kipittää sinne. Se vähän uunatti. Hyvä. Voit. Pelästyy. Sit sä voit pyytää sen takas sun luo, niin et pysähdyt ja vihellä. No just. Sit nami suuhun. Todella hyvä. Sitten sä voit ottaa sen sun mukaan ja te voitte kävellä täällä ympäri kenttää ihan vapaana. Noin. Se tulee jo. Se saa kävellä siellä sun perässä. Hienosti. Ja nyt kun se pärskii, niin se kertoo siitä, että se rentoutuu. Oon vähän hereillä, sieltä tulee rekka. Kontakti. Sitten me tehdään sen grande finale. Ei tässä vielä kaikki. Pitäis mennä sinne selkään istuun, niin se pidän sitä vaan parkamaan. Kerehtiläinen juttu. Kyllä, kerehtiläinen. Nyt mä yritän puntata sit sinne. Eli se tapahtuu niin, että sä laitat toisen jalan näin. Ja sit kun mä ponnistan, tai sit mä pidän sit kiinni, ja ei mikään mennä voi jättää. Sit mä pidän sit kiinni ja sit sillä niinku teeks et 1, 2, kun sit kolmosella mä nostan, niin mä ponnistan sen toisen jalalla. Ja me ei
vastustat mun armoilla. Eli tää on sen takia hyvä harjoitus näin vastustajille, että tulee kontrollimenetystä harjoitus. Koska silloin eihän ne oikeesti tauttia kontrollitulokin. Eikä, no mihin teillä oikeesti nyt on? Onks me vitteemmekään olla? Ei taida olla. Eli silloin tää on hyvä harjoitella myös, että huomaa, että okei, silti ei tapahdu mitään pahaa.